me ei tehdä kaupunkia yksin. Mikään kaupunki tai hallinto ei yksin voi tehdä hyvää kaupunkia. Ja tämä yrityspuolen yhteistyö ja näiden ratkaisujen osaamisen käyttöön saaminen on meille ihan keskeistä. Samanaikaisesti me on vahvistettu huomattavasti yhteistyötä yliopisto- ja tutkimussektorin kanssa, eli pyritään tällaisiin prosesseihin, missä ajankohtaisiin ja tulevaisuuden haasteisiin yhdessä luodaan ratkaisuja. Siemensin kanssa esimerkiksi me on tutkittu raitiotien vaikutuksia kaupunkikehitykseen, pelkkää liikkumisratkaisua laajemmin, on katsottu ympäristövaikutuksia ja taloudellisia vaikutuksia. Samalla tavalla on tutkittu asuinalueiden kehittämistä, sitä mikä merkitys siellä erilaisilla energia- ja liikkumisratkaisuilla ja palvelukonsepteilla voi olla. Ja on sitten myös katsottu Turkua ja Suomea laajemmin. Käytiin 11 erilaista asuinalueen kehittämiskeissiä läpi ja opittiin niistä ja yliopisto oli meillä siinä myös mukana. Me on tarkasteltu yhdessä energia-asiaa, kaupungin osien ja asuinalueiden kehittämistä ja liikenneliikkumiskysymyksiä ja rakennusten energiatehokkuutta ja yleensäkin kestävän kaupunkikehityksen kysymyksen asettelua ja kasvihuonekaasupäästöjen vähentämismahdollisuuksia. Se on ollut meille loistava mahdollisuus saada johtavan teknologiayrityksen globaalisti kehittämiä ratkaisuja sparrattavaksi ja käyttöön Turun kehittämiseen.